Aina sattuu, kun tapahtuu, sanoi masokisti. Ja tällä viikolla politiikassa on todella tapahtunut. Katri Kulmuni otti ja erosi. Tästä asiasta sanon vain sen, että kun hänellä ministerinä on käytössään 2 poliittista valtiosihteeriä, 6 poliittista erityisavustajaa tässä hallituksessa, missä on erityisavustajia kokonainen armeija. Ja kun yksi näistä 6 erityisavustajista on vielä sellainen, jonka erityisalana on viestintä, niin luulisi, että tuosta joukosta olisi sitä apua löytynyt. Varsinainen iso asia tällä viikolla on tietysti hallituksen tiistaina päättämä lisäbudjetti. 5,5 miljardia euroa, miljardissa on 9 nollaa, 5,5 miljardia euroa sinänsä hyvin, valtaosin hyvin ja tarpeellisiin kohteisiin. Totta kai, kuten aina. Meidän kritiikin ydin onkin siinä, että samalla hallitus ei tehnyt ensimmäistäkään päätöstä, ei ensimmäistäkään, jolla tätä tulopuolta olisi hoidettu, jolla olisi kestävällä tavalla kohennettu työllisyyttä tai jolla olisi voitu jollain tavoin vakauttaa tätä valtavaa velkamäärää, joka nyt syntyy. Mä en löytänyt, yli 10 liuskaa tuli paperia tiistaina, en löytänyt ensimmäistäkään tällaista päätöstä. Työllisyysaste ylös, velkahallinta. Jos teistä joku löytää siitä 10 liuskasta ensimmäisenkin tällaisen päätöksen, niin lähettäkää mulle Ben Zyskowicz 002 Helsinki eduskunta. Näillä mennään. Sitten on vielä nämä Al-Holin suomalaiset naiset ja lapset. Tällä viikolla Marinin hallitus sai mitä halusi. Eli Suomen viranomaiset oli auttamassa suomalaisia aikuisia naisia, käytännössä terroristeja, saapumaan Suomeen. Vielä Ylen Ykkösaamussa pari mun nuoruuden kaveria, Jukka Kekkonen ja Anneli Portman, sanoi, että nyt pitää riemuita ja olla iloisia, että on saatu nämä naiset Suomeen. Ja Anneli sanoi, että nyt heille pitää tehdä tilaa, heitä pitää kohdella lempeästi, muuten meidän ilmeisesti voi käydä huonosti. Niin en kyllä pysty näihin ajatuksiin yhtymään. Itse olisin pelastanut lapset, en olisi näitä aikuisia Suomeen ollut auttamassa. Nyt puhutaan hurskaasti siitä, että pitää huolehtia, että rikosvastuu toteutuu, jos he ovat jotain sellaista tehneet, kiduttaneet jesidinaisia tai muuta. No millä sä sen nyt näytät toteen täällä Suomessa? Et millä. Nyt onkin parempi katsoa eteenpäin ja kokoomus on vaatinut, että terrorismin lakeja kiristetään. 2 tärkeää vaatimusta. 1. Ensinnäkin jo terroristijärjestöön kuuluminen pitää tehdä rangaistavaksi. Ja 2. Jos meillä on kaksoiskansalainen, eli käytännössä maahanmuuttaja, joka sitten lähtee vierastaistelijaksi johonkin terroristijärjestön leipiin, niin häneltä pitää ottaa Suomen kansalaisuus pois. Nämä 2 uudistusta pitäisi tehdä nyt välittömästi ja vähän muitakin. Mutta ei muuta tällä kertaa. Moikkaa! Oikea ylänurkka! Yes, yes, yes!